Tervetuloa KPV-lehdistötilaisuuteen 21. joulukuuta. Tänään julkaistaan kolme uutta pelaajasopimusta. Ensimmäisenä Ville. 17 vuotta tuli täyteen juuri ja heti perään 2+1-vuotinen sopimus KPV:n edustusjoukkueen kanssa. Miltä tuntuu? No, tuntuu totta kai tosi hyvältä. Mä oon tehnyt paljon töitä futiksen eteen ja nyt sitten saa jonkinlaisen palkinnon, niin kyllä se tuntuu tosi hyvältä. Nimenomaan, kova työnteko palkitaan. Oot ahkera harjoitteleen ja erityisesti vielä hyvällä asenteella. Joo, mä en ole ehkä ollut ihan niin kuin ykköspelaaja ikinä muun muassa ikäluokassa, mutta mä oon aina tehnyt tosi paljon töitä futiksen eteen ja nyt sitten se on huomattu. Kyllä, suuri yleisö ei välttämättä vielä tunne sua kovin hyvin, mutta kerrotko vähän, mistä tuut ja missä olet harjoitellut? Joo, mä oon Kaustiselta kotosi. Mä aloitin futiksen siellä 6-vuotiaana. Pelasin sitten pari vuotta siellä, vaihoin TUSiin Teerijärvelle. Sitten olin taas pari vuotta siellä, vaihoin sitten KPV:hen, että mä oon ollut täällä loppua. Ja mä oon junnuna treenannut paljon Teerijärvellä siellä hallissa. Sitten nyt kun mä oon vaihtanut tänne KPV, niin tullut treenailtua tosi paljon kipparihallissa. Kyllä. Mitäs tavoitteita tuleville kausille? No, mä nyt käyn tätä lukioa tässä loppuun ja sitten tietysti haluan treenata mahdollisimman hyvin ja murtautua sitten jossain vaiheessa mahdollisesti edustuksen kokoonpanoon. Mahtavaa kuulla ja ilmeisesti tällä hetkellä asut Kokkolassa. Joo, mä muutin tänne yksin asumaan. Mä nyt asunut täällä semmoisen vuoden. Kyllä. Kiitoksia Ville. Seuraavaksi pyydetään pöydän ääreen Pietu. No niin, vuoden jatkosopimus KPV:n kanssa. Mitäs odotuksia ensi kaudelle? No, ensi kaudella odotuksena mulla on, että joukkueena tietenkin menestytään mahdollisimman hyvin ja yksilötasolla varmaan itselleni, että kehittyisi mahdollisimman paljon joka ikisellä osa-alueella. Miten sä ajattelet, mikä on se, missä sä oot erityisen hyvä kentällä? No, omasta mielestä mä oon erityisen hyvä 1-1 hyökkäystilanteissa. Ja mä oon nopea, kestävä. Siinäpä hyviä ominaisuuksia. Ja olen ehdottomasti samaa mieltä. Minkälainen vaikutelma Christian Sundista kerkesi olla valmennustiimissä viime vuonna mukana ja nyt sitten vastuuvalmentajan roolissa? Miten näet, että Christian pystyy auttamaan sinua eteenpäin? No, itse asiassa mulla on jäänyt ihan hyvä kuva Christian Sundista, että ainakin hän on tosi vaativa ja kyllä mä uskon, että hän pystyy vielä joukkuetta ja muakin yksilöllitasolla eteenpäin. Kyllä. Mitäs sitten kentän ulkopuoliset asiat? Opiskelet ja miten opinnot etenee? No, mä oon tuossa ammattikoulussa sähkö- ja automaatioalalla tällä hetkellä, että siinähän se etenee koko ajan pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa, hyvä. No, pienenä niin iskä pelasi jalkapalloa ja sitä on pelannut jalkapalloa molemmat pääsarjaa. Tasolla ja sitten nyt laitettiin jalkapallokouluun ja varmaan siitä sitten lähti. I keep my head up, I never look down. Come hell or high water never could drown. I make sure everybody on my team's fine. I wear my pride on my back and it seems fine. I am a panther. I am a soldier, I can't be weak. I am a warrior till my story's done. I'd rather die than not be free. I am a king. Always leaning close when I face fear. I keep my eyes on the prize when they make tears. I will pay the cost no matter how much. I will pay the cost no matter how much.
Haastattelussa KPV:n uusin hankinta Sebastian Malmström. Millä fiiliksillä takaisin kotikaupunkiin? Hyvillä fiiliksillä. Tosi odottavaiset fiilikset. Taitava, tykkään paljon syötellä, aika liikkuva. Malmström laukoo! Ja se on Sebastian Malmströmin toinen maali toiseen otteluun. No ensinnäkin haluan kiittää tästä kaudesta, että on ollut mahtava kannustus ollut ihan joka pelissä. Pakala lähtee laukomaan! Oi, kun tekee hyvää! Tämä tekee hyvää Malmströmille, tämä tekee hyvää KPV:lle! No ensinnäkin se oli iso kunnia-asia mulle, että saa toimia kapteena tämän seuraan ja kotikaupungin seuraan puolesta. I am a panther, I am a soldier, I can't be weak. I am a warrior, so my storm is done. I'd rather die than not be free. I am a king. Sebu, mahtavaa. Pelaaminen jatkuu KPV:ssä. Ainakin seuraavat 2 vuotta. Kyllä, mahtavat fiilikset. Fiilikset jatkaa pelaamista ja täällä Kokkolassa. Se, kun saa kotikaupungissa pelata ammatiksi ja futista, niin ei paljon parempaa löydy. Mun mielestä meille jäi hyvät fiilikset tuolla kentällä viime vuonna. Viimeiset 3-4 kuukautta pelattiin tosi hyvää futista. Ja valitettavasti sanotaanko näin, että kausi loppui vähän nyt kesken meidän kaudella. Nyt KPV-taustassa tapahtunut vähän uusia asioita ja uudenlainen projekti lähtenyt liikkeelle, niin mahtavalla mukana. Nimenomaan kausi päättyi ehkä liian aikaisin ja yhtenä muutoksena kauden aikana oli se, että Christian Sund tuli mukaan ja tosiaan jatkaa ensi kaudella. Miten hyvin tunnet Christiani? No, meillä on aika pitkä historia. Varmaan silloin itse kun aloittanut, olisiko ykköstä tai jopa kakkosta, niin pelannut Christiania vastaan. Et Chris on varmaan silloin lopetellut futista ja itse vasta aloitellut. Et siitä varmaankin semmoinen 8-19 vuotta aikaa, kun ekan kerralla on pelattu vastakkain. Ja sitten oli pitkä breikki tuossa, että oikeastaan tavattu, mutta sitten Chris oli Vepsun paidassa, niin niitä vastaan sitten tuli pelattua tuossa aika useasti. Ja nyt sitten viime vuonna liittyi tänne ja loistava vaikutelma hänestä heti ensimmäisestä päivästä lähtien, että tosi vaativa valmentaja, analyyttinen, tykkää varsinkin tehdä paljon töitä näiden nuorempien poikien kanssa, ketä meitä on paljon varmaan tänä vuonna ja paljon annettava, pitkä oma ura takana, niin hyvä valmentaja. Kyllä, mitäs odotuksia ensi kauteen? No henkilökohtaisella tasolla tietenkin, että sais ehjän kauden alle nämä vuodet KPV:ssä on ollut vähän liiankin rikkonaisia ja mulla ja myös joukkueella, että aika aaltoilevaa on ollut oikeastaan jokainen kausi, mitä tässä on ollut mukana. Seurana toivoisin, että saatais tasainen kausi, saatais pois ne aallokkuudet sieltä, että saatais nousujohteisesti tehdä töitä ja tuloksiakin sen mukaan. Mutta omalla kohdalla niin haluan auttaa näitä meidän nuorempia jätkiä ja sillä omalla panoksella, mitä siellä päivittäisessä työnteossa pystyy tehdä, niin näyttää, mitä se ammattilaisuus vaatii ja toivottavasti pystyy myös antamaan niille sitten jotain. Näin varmasti. Kiitoksia herrat ja kaikille muistutuksena, että tammikuun loppupuolella aloitamme ykköskapin pelaamisen ja tiedotamme asiasta lähipäivinä. Kiitoksia herrat. Kiitos. Seuraavaksi kameran edessä on seuran puheenjohtaja Henri Myntti. Ole hyvä. Jees, mä ajattelin tässä joulualla vähän koota ajatuksia edustuksen ympäriltä ja ehkä kertoakin vähän, missä mennään tällä hetkellä. Tiedän, että varmasti yleisö kiinnostaa ja nyt kun saatiin nämä joululahjapaketit tästä alta pois, niin nyt on hyvä lähteä jouluviettoon kohta. Että edustusjoukkueen tilanne tällä hetkellä siinä vaiheessa, että joukkueen kasaaminen on koko ajan menossa. Ollaan ihan hyvässä vaiheessa tällä hetkellä, että ollaan saatu kiinnitettyä näitä kokkolalaisia pelaajia Sebu viimeisimpänä. Ja ollaan niin todella tyytyväisiä, että saatiin Sebu jatkaa meidän projektin parissa jatkossakin. Ja noin muuten niin neuvotteluja käydään viime kauden pelaajien kanssa. Osan kanssa jatkuvasti ja
ja tota, toivottavasti niistä osa saadaan maaliinkin asti ja tota, niistä sitten tiedotetaan vähän myöhemmin, mutta tota, treenit alkaa 3.1. Joukkue treenaa edelleen aamupäivisin 10-11 aikaa. Ja Krisulta semmoinen tiukka viesti, että nyt treenataan joka päivä. Sitten tota, ensimmäiset matsit on sovittu 22.1. alkaa ensimmäinen harjoituspeli VPS vastaan Kokkolassa kipparihallissa. Ja, tota, seuraava peli varmaan koitetaan saada siihen tammikuun loppuun yksi harjoitusmatsi ennen ykköskupin alkua, joka näillä näkymin alkaa 5. helmikuuta kotiottelulla SJK Akatemia vastaan. Mutta tota, tässä tämänhetkinen tilanne edustukselta ja tota, hyvää joulua.